Morjesta kaikille jeesauspelejä kun niitä täällä ja tosiaan tällä videolla ajattelin selittää näistä hahmoista. Kiitos erittäin paljon yhdelle mun kavereista, joka ehdotti tätä aihetta. Elikkäs pari sanaa näistä hahmoista. Otetaan ensimmäisenä Sakesta. Elikkäs Sake hiilaa totta kai. Sitten hiilaa tiimiläisiä heittäjäitä vihojen päälle ja jäseniä vihojen eteen. Sitten on Skue. Meillä on tää kettu. Millä pystyy myös yhden naamaan hyppäämään. Sitten on kotka. Millä pystyy flasaamaan vihoen naaman eteen. Sitten tää ulti, mikä paljastaa missä ne on. Sitten tää hiili, mikä niin kuin, antaa tiimiläisille hiiliä. Sitten Reina. Reina on myös hyvä, tosi hyvä hahmo. Sitten tämä ulti, se on niin hyvä myös. Ja sitten nämä on ihan hyviä. Sitten tää silmä, ihan jees. Sitten Ratsella on ultina se tykki, ihan hyvä. Sitten tämä granaatit. Sitten tämä. Joo, ja sitten tosiaan tämmönen hyppy, millä pystyy hyppäämään taivaan korkealle. Sitten tää robotti. Sitten meidän lemparihahmomme Phoenix, mikä pystyy heittämään tuliseiniä, flasaamaan vihoja, hiilamaan itseään. Ja sitten tämä ulti, mikä pystyy tavallaan se ulta, sä painat Xää, tavallaan sitten se niin teleportaat sinne taaksepäin. Se on hyvä ominaisuus. Sitten Omen. Ja täällä pystyy teleporttaamaan myös. Sitten täällä pystyy flasaamaan vihuja. Täällä pystyy spokettamaan mappia eri kohtiin. Sitten täällä ultilla pystyy katsoa käyttämään missä ne on tavallaan ne vihut. Ja sitten ne on ne. Elikkäs tällä seinällä pystyy sille tekemään, että se niin tavallaan juokset saitille, heität tän ylös. Sitten täällä pystyy stunnaamaan vihuja, täällä pystyy juoksemaan kovaa, täällä pystyy myös tappamaan vihuja aika hyvin. Sitten Killjoy. Tässä on Killjoy ne pommit, millä pystyy hidastamaan vihuja. Sitten on tämä, mikä paljastavissa ne on. Sitten on tämä, millä pystyy myös tappamaan vihuja. Sitten ulti, millä pystyy jähmettämään vihuja erittäin hyvin. Sitten meillä on tää meidän Keijo. Keijolla pystyy esimerkiksi kun heittämään tämän vihojalkoihin, sokkaisemaan niitä tällä ultilla. Sitten puukalla pystyy näyttämään missä ne on. Ja sitten tällä pystyy tekemään lisävihasta voimattomia. Sitten meillä on Jetti, eli duelisti. Tällä pystyy myös sukettamaan. Sitten tällä pystyy menemään tosi kovaa. Sitten tälläkin pystyy Fall Tracker After Ever Ghost Will Limited Aimbrai. Sitten tällä nää on puukko ulti, millä voisi tehdä puukkoja vihoin naama. Sitten iso. Uutena tulakana siis tässä Valorantissa on iso. Eli tää seinä. Sitten täällä pystyy myös stunnaa myös vihoja. Sitten tällä pystyy suojaamaan itteensä ja tällä pystyy. Tää ulti on samana, että tällä mä oon nähnyt monessa pelissä, niin tällä pystyy tavallaan 2v1 vetämään ihan helposti. Sitten on Harbori. Tää oli se suoja. Millä pystyy laittamaan pommin sen pallon sisällä aaltoon se, että estää vihojen näkeväisyyden. Sitten tällä pystyy niinku stunnamaan vihot, että ne enää pitää. Sitten tällä pystyy myös tekemään silleen sen seinän, että se vihot enää missä sä oot. Sitten meillä on Kekko. Tällä pystyy myös sidottaa vihoja. Tällä pystyy flasaamaan vihoja. Sitten tällä pystyy myös flasaamaan vihoja tavallaan naamalle. Sitten tällä pystyy jähmettämään niitä hetkiksi. Sitten meillä on Fade. Elikkäs meillä on Fade tässä. Elikkäs täällä pystyy niinku
heittämään tän vihonaaman. Sitten tällä pystyy ottamaan ne kiinni saitilla. Sitten tällä pystyy katsoa missä ne on. Sitten tällä pystyy niin kun, heittämään sillä, että ne kuule mitään. Se on hyvä ulti. Sitten on Deathlock. Täällä pystyy niin tunnamaan vihoja myös. Sitten tällä pystyy estämään saiteelle. Tää sokaisee ne. Sitten tällä pystyy estämään. Tällä pystyy, että ne ei tuu saiteelle. Sitten tällä pystyy nappaamaan vihoja niin saiteella, missä ne on. Ja sille. Sitten Shiffer. Näillä ansoilla pystyy niin näkee missä vihot on. Sitten tälläkin pystyy näkee missä ne menee. Sitten tällä näkee missä ne liikkuu. Sitten tällä ultilla näkee missä ne menee tavallaan saiteella. Se on hyvä konsti Shifferilläkin. Sitten Jumper. Tällä pystyy. Mudmark on ihan hyvä. Niin mun mielestä hyvä peleissä. Sitten tämä Dead Hunter ihan helkkarin hyvä ase. Sitten teleportti on ihan hyvä. Millä pystyy teleporttamaan minä vaan. Sitten tän ulti on aivan hyvä. Suosittelen kaikille, että käytetään Jumperia. Sitten meillä on Brimstone. Elikkäs tällä pystyy juoksemaan tosi kovaa niin saiteelle. Sitten tällä pystyy hidastamaan vihoja. Tällä pystyy myös sinne estämään, että vihot ei näe missä sä meet. Sitten tällä pystyy tappamaan vihoja missä ne on ja tälleen. Sitten meillä on Breachi. Elikkäs tällä pystyy sokaisemaan vihoja. Tällä myös pystyy flashaamaan vihoja, että ne näe. Sitten tällä pystyy stunnaamaan. Ja tällä ultillakin pystyy heittämään pitkälle taaksepäin. Sitten meillä on Astra. Elikkäs tää hahmo, mitä mä nyt tässä selitän, niin tää tuli tässä pelissä mukana viime seasonilla. Ihan hyvä hahmo. Craftofel, Gunstart, Alform Ultimate, okei? Okay? Sitten on Nava Blulse, ihan herkkari hyvä plasman vihoja. Sitten tää pallo, systeemi, millä pystyy myös tavallaan siis on etsimään vihoja tällä. Sitten tän ulti, millä pystyy tekemään seinää tavallaan silleen vaakasuunnalta suoraan, ihan mitä vaan haluu. Sitten meillä on Joru. Elikkä sitä Decoy on siis vale, niin tavallaan sen klooni Jorusta. Sitten Flashi, millä pystyy flashaamaan vihuja. Ja sitten on tää teleportti, millä pystyy teleporttamaan selkään. Sitten tää ultilla pystyy käydä katsomassa missä ne on. Ja sitten vielä taas on vaan. Elikkäs tällä Dronella pystyy katsomaan missä ne on. Sitten tälläkin Stockpointilla pystyy katsomaan missä ne on. Sitten tällä pystyy katsomaan missä ne menee. Ja ultilla pystyy apumaan seinien läpi missä ne vihot liikkuu. Sitten viimeisempänä, mutta ei vähäisempänä meillä on Viperi. Elikkäs Snapspitte. Elikkäs tällä pystyy siis sidostamaan vihoja. Tällä Poison Cloud pystyy heittämään niinku savuja saiteelle, missä plänätään. Eikö tällä pystyy heittämään niinku flashe, niinku savuja saiteelle, missä sä niinku plänät spikin. Tällä pystyy hidastamaan niitä. Ja ultilla sä pystyt tavallaan niinku heität tän ultin siihen keskelle saittia. Ja sitten vihot ei näe missä sä oot. Periaatteessa hyvin yksinkertaista. Hei, kiitos, että katsoitte tämän tässä videon. Mikäli tykkäsitte tästä videosta tuoreellista, niin pistäkää kommentteja tänne kommentteihin. Nähdään seuraavalla videolla. Se on